No niin, tämänkertainen videon aihe. Ajattelin palata vähän menneisyyteen. Vähän katsoa noita. Tai tallettaa niitä tänne YouTubeen näitä. Mitäs mulla on ollut noita kaksi pyöräisiä tässä. Elikkä ensimmäinen olisi tämmönen. Mitä näkyykö tää lainkaan, kun tää aurinkokirjus paistaa tuolta. Aika huonosti varmaan näkyy. Tää on tämmönen mopedi. Soliver Speed. Kolmevaihteinen. Vuosiluku en tarkkaan muista. Joku 60. 5 tai semmonen joku. Siinä oli semmonen kiva automaatti. Automaatti tuo lämmönsäätöjuttu jo. Se oli olevina joku termo. Termomalli. Se oli aika mielenkiintoinen. Siinä mielessä. Käytetty vehje kylläkin. Vanha kuin mikäkin, mutta niin olin minäkin. Tai siis en minä silloin ollut vanha, mutta kuitenkin. Nyt voin olla jo vähän pikkusen vanhempi. Pikkusen vanhempi ainakin. Sitten tuli tämmönen Suzuki. Suzuki TS 125. No. Enduro, mikä tää on? Joku semmonen se oli. Ihan kiva peli sekin. Tosta mopedista vielä, mutta tuosta solkusta, että siitä on vielä vähän systeemin jäljellä, että vähän runkoa ja bensatankkiä vielä jäljellä, että ajattelin joskus, joskus entisöittis sen vielä, mutta tää tällainen ikuisuusprojekti. Mut hyvä, kun semmosiakin ihmisillä on. Sitten tuli tämmönen Yamaha Virago. Virago tuo noin. 92 muistaakseni. 535. Ihan kiva peli. Vähän harmittaa, kun on mennyt senkin myymään. Olisi niin kiva ajella nyt kun nyt taas silläkin vaihteeksi. Sitten oli tämmönen. Suzuki Intruder 1400. Tää oli muistaakseni 98 malli. Tää olikin sitten vähän menevämpi peli, vaikka olikin kustomini. Tää liikkui ihan kivasti ja voimaakin oli. Oikein tommoset limpan päällä retroliivit ollut päällä isännällä. On pistänyt menemään. No niin. Semmonen. Siinäpä ne. Kaksi pyöräiset muistot. Joskus voitais tehdä automuistot. Niin, ja jammu aikana joitin kahvia tietysti. Yamaha mukista. Semmosta peliä. Palaillaan.